muotoa. Taas Virman piikkiin meni puut. Tässähän se haalari tuonne puusta kuivuu. Siellä on kelekan remontti menossa. Ja siellä on toinen kelekkaremontti. Japaistelen yhtä vielä tuolla rinteessä. Se on masentuneen näköinen, kun siinä lyppylä on. Juurella. Se päätti, että se ei ihan loppuun asti aio tullakaan. Vaan se on ihan huomisen painoja. Alkaa olla leiri pystyssä. Kunnon sisseäkoo poru. Moottori saa. Meillä on tuossa vielä yksi pökkälö. Joo, täällä on vielä yksi polttopuuta. Ai tähän polttopuksi. Aina pystyy tuohon nuo. No mehän kyllä, tarvitaanko mennä istumaan?